Tällä videolla ajetaan kilpa iRacingissa Falken Tires GT4, mun eka kerta GT4-kuilla Atlantan yössä, let's go! Munhan ei tässä kohtaa mun iRacing-uraa vielä pitänyt lähteä näin nopeisiin autoihin ollenkaan. Mä ostin TCR-luokan Civicin ja kaikki tämän nelosseasonin TCR-kalenterin radat. Ja ajattelin, että siinä on sopiva stepping stone noiden ruukien-luokan autojen ja näiden GT-autojen välillä. Mut kun mä tulin Atlantan TCR-kisaan, niin kilpailijoita oli minuutti ennen kisan alkamista 2 kappaletta, minä mukaan lukien, ja se toinen kilpailija vetäytyi 30 sekuntia ennen kisan alkua, joka johti siihen, että meikämanne ajeli sit yksinään 20 minuuttia Atlantaa Civicin kanssa, ja siitä ei oikein tullut hullua hurskaammaksi. Sen jälkeen mä lähdin vähän tutustumaan asiaan, ja TCR-suosio iRacingissa on tällä hetkellä ilmeisen huono, jotenka sitten kävisi niin hyvä tuuri, että tämä sama Atlanta, mitä mä olin nyt hiukan ehtinyt sillä Civicillä treenata, niin oli tällä viikolla myöskin GT4-kalenterissa, ja päätin sitten extempore osallistua tämmöiseen kilpailuun, kun se sattui olemaan avoinna semmoisessa hetkessä, että mulla oli aikaa se reilu puoli tuntia siihen käyttää. Treeniä 5 kierrosta, aikaa jot ihan penkin alle, lähtöruutu 20, ja nyt tässä lämmittelykierroksen aikana sitten yritän jollakin tavalla itseäni ladata siihen meihemiin, mikä ensimmäisellä kierroksella tulee tapahtumaan vääjäämättä. Strength of field eli keskiarvo iRating on melko lailla tasan tarkkaan sama kuin meikäläisellä, eli hyvää kilvanajoa pitäisi olla tarjolla, mutta se fakta, että mä en ole tätä autoa ajanut kuin muutaman kierroksen missään radalla, niin se vähän arveluttaa, että miten tästä tulee käymään ja löytyykö ne limitit. Mun tarkoitus on ajaa varmasti, yrittää saada safety ratingia nousemaan, jotta saadaan sitten C-lisenssiä jossakin kohtaa kätöseen. Ja sitten vihreä lippu liehuu ja päästään starttaamaan. Jäin pikkusen jo jälkeen noista muista, mutta sitten näköjään täällä varovaisemmat jo himmailee, niin pääsee heti suorittamaan ohitusyritystä. Sitten alkaa rytinä. Täällä pyöritään joka suuntaan ja törmäillään ja tötöillään. Jos mä olen jotakin huomannut mun 7 edellisestä iRacing-kilpailusta, niin oikean elämän kilvanajotausta auttaa siihen, että mulla on keskittyminen näihin ensimmäisen kierroksen kolariväistelyihin aika hyvä. Vielä en ole kertaakaan 7. kilpailussa jäänyt ensimmäisten mutkien sumppuun, vaikka melkein joka kerta niitä on tullut. Eli jonkunnäköistä hyötyä on siitä, että on kilpaa aikaisemminkin ajanut. Se mikä pistää merkille on se, että täällä on kuljettajia, jotka pystyy aikaa ajoissa ihan hirvittäviin kierrosaikoihin, mutta sitten kun tulee kilpailutilanne, niin niiden mentaalipuoli luhistuu ihan täysin ja tuleekin semmoisia tilanteita, että on yhtäkkiä korkeammalla sijoituksissa kuin mitä oma iRatingi antaisi olettaa, ja sitten sieltä takaa tulee niitä tötöilleitä kuljettajia, jotka on lentävällä kierroksella nopeampia, niin ottaa kiinni ja lähtee ohitusyrityksiin. Mutta se tekee mielenkiintoista tästä toiminnasta. Ensimmäinen täyskierros paketissa ja taas pääsee haastamaan vähän ohitusyritykseen. Tässä kohtaa vielä safety ratingin suojelu pisti perääntymään ja sieltä pääsi Mustangi kiemurtelemaan sitten vielä samassa rytäkässä ohi. Toi 3. mutka on haastava, siihen käännytään aika lailla pimeästä ja se kanttari on ylitettävä, jotta nopeutta pystyy pitämään yllä, mutta jos sitä ylittää millinkin liikaa, niin tulee insidenttipisteitä, koska se radan ylitys, niin se tulee tosi herkästi tuommoisessa pimeässä mutkassa.
Muiden kahinoidessa on vähän parempia eksittejä näköjään otettua mutkista ulos ja pääsee sitten suorilla kuittailemaan. Tää on todella mielekästä kilvanajoa ja just tämmöisiä tilanteita tarvitaan siihen, että tää palvelee sitä oikeaa kilvanajoa. Mä oon tosiaan ajanut tänä vuonna kokonaista yhden autokilpailun asfalttikunkussa ja sielläkin ajoin ainoastaan yleisen luokan. Hautalahden Markus ajoi EVK-luokan samalla autolla. Eli starttien lukumäärä on huomattavan pieni. Ja mä olen nyt sitten jo 3,5 viikossa ajanut iRacingissa moninkertaisen määrän lähtöjä ja vielä isomman määrän kierroksia kuin mitä koko kesänä on ajanut oikeiden autojen kanssa. Se mikä tässä haastaa kaikkein eniten on se, että pitäisi pystyä ottamaan sekä etu- että takapyöristä kaikki irti pidon suhteen. Ja kun perstuntumaa ei ole, niin sen balanssin löytäminen on aika haastavaa. Mulla on myöskin hardwaren puolella vielä kehitys pahasti kesken sen suhteen, että minkälaiset jarrupolkimen säädöt esimerkiksi tarvitaan. Nyt otetaan kiinni McLarenia ja yhtäkkiä se parkkeeraa tuohon mun eteen. En tiedä oliko mun jarrupaikka aivan poskellaan vai tekiks toi vihreä auto jotakin ihan omiansa, mutta en odottanut, että se olisi jarruttanut noin aikaisin ja töyttäsin perään ja siitä tuli sitten saman tien 4 incidenttipistettä, eli ne puhtaan kisan safety rating saavutukset, niin ne pystyisit jättämään saman tien haavemaailmaa ja seuraavia kilpailuita varten. Ja siinä kohtaa ehkä vähän mindsettikin muuttuu, että nyt ajetaan sitten sijoituksesta, kun ei kerran safety ratingia olla ajamassa. Semmoista kilvanajoa mä en halua ruveta harrastamaan, missä ajellaan terveisiä jonon hännillä pelkkää safety ratingia varten, koska ainoa syy mulle ajaa iRacingia on kehittyä nopeammaksi ja että se palvelee myöskin oikeaa elämää ja ei oikeassa elämässä ikinä tule semmoista tilannetta, missä pitäisi ajella jonon hännillä, vaan terveisiä. Sieltä taas yksi pyöri edestä pois ja ollaan jo 10 kanttuvilla sijoituksen suhteen. Ruudulta taitaa näkyy edellisen ylityksen, maaliviivan ylityksen sijoitus, eli todellinen sijoitus taitaa olla jo 9 tässä kohtaa, eli 11 sijaa ollaan noustu siitä, mikä oli lähtöruutu. Ei se oman vauhdin ansiota ole, vaan enemmän muiden tötöilyiden ansiota, mutta otetaan kaikki mitä ollaan saamassa. Nyt on puhdasta latua, se on toisaalta helpompi asia niin, mutta koska kierroksia mulla on tällä autolla tosi vähän, niin muiden nopeiden kuskien perässä ajaminen auttaisi sitä omaa rytmitystä jonkun verran, joten tämä on myöskin haasteellinen tilanne siinä, että pitäisi pystyä pitämään asemat ja kehittämään sitä omaa tekemistä samalla kierrokselta ja mutkalta paremmaksi. Sitten tuli virhe, vedettiin leveäksi. Sieltä pääsi taas kaveri kuittaamaan ohi. Incidenttipistettä siitä ei tullut, koska pysyttiin asfaltin puolella, vaikka keilat menikin nurin.
Sitten tapahtuu omituisia asioita, mitkä pisti meikäläiseltä pasmat ihan täysin sekaisin. Sininen auto tuosta edeltä alkaa yhtäkkiä vilkkumaan ja katoilemaan ja tekee todella omituisen näköisiä liikkeitä. Tuskin se oikeasti kävi 2 pyörällä tuossa kohtaa, mutta tää on virtuaalikilvan ajoa ja tähän pitäisi tottua, mutta oikein elämän kuskina niin meni kyllä pasmat aivan täysin sekaisin tuossa 3-4 mutkan ajan, kun yhtäkkiä kilpakaveri katoaa maailman kartalta ja pitäisi yrittää olla törmäämättä semmoiseen esteeseen, mitä ei näe. Siinä tuli huono exitti ja sieltä pääsi heti Mersu kuittaamaan ohi. Tän äsken ajetun oikea mutkayhdistelmän ensimmäisessä mutkassa mulla tulee aina otettua liikaa varmuusvaraa ja ainoastaan mutkaan sisäänkäännössä tulee käytettyä maksimaalinen pito. Sitten taas tuo jälkimmäinen mutka, mistä pitäisi saada tähän sikapitkälle suoralle hyvä exitti, niin siinä tulee mentyä vähän liiankin syvälle. Treeniä vaatii ja varsinkin toi trail breakingi, kuten sanottu, niin jarrupoljiin ei vielä ihan toteuta sitä, mitä oma hermojärjestelmä siltä pyytäisi, mutta tää on kaikki opettelua ja totettelua. Kaikesta huolimatta se oli mun tähän asti siis nopein kierrosaika, vaikka olikin säätöä. Sitten Mersu meni pihalle, mutta sieltä tuli vihreä sammakko Porsche tilalle. Eli rytinää on, mutta sijoitukset ei ole muuttuneet hetkeen. Siellä otti Porsche insidenttipisteitä. Täällä on eri kuljettajille eli eri mentaliteetti safety ratingin suhteen, tai sitten se on vaan pääkopasta kiinni, että sumenee kun aletaan soittaa, mutta se tuottaa vähän erilaista haastetta oikeassa elämässä. Ihmiset jättää sen verran varmuusvaraa, ettei pöpeliköt pölise ihan tähän malliin, niin tää on siinä mielessä pikkusen reippaampaa toimintaa jollain tavalla kuin mitä oikeitten autojen kanssa. Hetken jo näytti siltä, että Porschen kanssa olisi tullut hyvä kilpailu, mutta sillä taisi olla nopeutta aika paljon enemmän kuin mulla. Ja sitten tuli incidenttipiste, toinen ajoi mun perään. Taas omasta mielestäni olin täysin syytön tähän asiaan, mutta töytäys tuli ja pelin järjestelmän mielestä mun olisi pitänyt olla jossain muualla kuin missä olin. Eli nyt mulla on sitten jo 5 kappaletta insidenttipisteitä tästä kilpailusta ja se tarkoittaa sitä, että safety ratingia ei todellakaan paljoa saa hilattua ylöspäin enää. Taas vähän liian myöhään pääsin kaasulle tuossa kriittisessä mutkan ulostulossa näitä suoravauhteja ajatellen. Ja vihreä Porsche alkaa olla sen verran karussa, että imujakaan ei enää tosta saa irti, joten virhettä tarvitaan Porschelta, että sen kiinni saa, mutta sen sijasta meikäläisellä meni mutkan sisäänmeno pikkusen leveäksi ja ero se sen kun kasvaa. TCR verrattuna tämmönen GT4 on kyllä todella mielekäs auto ajaa, kun sieltä tuli meidän starttikierroksen kilpakumppani Pemari
pyyhkäs ohi. Tämäkin oli niitä, ketkä töräytti itsensä siinä ensimmäisen kierroksen kahakas pöpelikköön ja nyt oli sitten nopeammalla kierrosajalla saaneet kiinni. Tosiaan TCR:ään verrattuna niin on tämä kyllä todella hauskaa ajamista, mutta siihen nähden, että kun ei vielä oikein ole tatsia jarrutukseen eikä renkaiden pidon maksimaaliseen hyödyntämiseen, niin oppimiskäyrä on tämmöisellä nopeammalla autolla heti vielä paljon korkeampi. Mutta se mikä on positiivista, niin tässä sarjassa saa ajaa isoa vastustajamäärää vastaan ja siellä on sopivan vauhtista porukkaa tämmöisellekin aloittelijalle vielä tarjolla. Tää on Splitti 2, eli toisiksi kovin ryhmä, mikä tässä hetkessä ajaa, johon mä pääsin mukaan tällä kertaa. Kierros 13, reilu minuutti kilpailuaikaa jäljellä. Meidän sijoitus nousi just yhdellä, koska musta Mersu, jonka kanssa aikaisemmin ajettiin vääntöä, oli kolaroinut jossakin kohtaa ja veti meidän edestä varikolle. Viimeiseen 3 kierrokseen ei muuta erikoista ohjelmaa ole ollut. Meikäläisen etupyörät alkaa olla pikkusen ylikuumentuneet ja pientä aliohjaamista mutkan sisäänkääntövaiheessa on ollut havaittavissa joissakin mutkissa, mutta fataaleilta virheiltä on vältytty. Matkaa on eteenpäin reilusti ja taaksekin päin yli 4 sekuntia, joten tässä ollaan nyt vaan ajeltu sijoitusta ja safety ratingia. Sitten oli taas hidas auto pysähtynyt radan varteen, eli kisan loppu lähestyy, niin alkaa rytinä. Täällä on taas hidas auto. Se oli se Pemari, joka ohitti meidän 4 kierrosta sitten suurin piirtein. Eli kilpailun ensimmäiset 2 kierrosta ja viimeiset 2 kierrosta näyttäisi olevan ne, missä sijoitukset muuttuu ja siinä välissä pitää vaan pystyä ajamaan luotettavasti. Pikkusen meni kolmosmutka leveäksi taas, kuten sanottu, niin keula ei enää oikein tottele terävästi. Takana on pitoja vielä vaikka kuinka paljon, takarenkaita ei ole tullut ulos mitattua yhtä lailla kuin mitä etusia. Se menee kaikki harjoittelun piikkiin. iRacing-auto ei ilmoita samalla tavalla kuin oikea auto siitä, että pito alkaa heikkenemään, vaan sä huomaat sen sitten siinä kohtaa, kun tulee se mutka, missä menet jo puoli metriä leveäksi sen takia, että keula ei käänny. Kärki on lähtenyt viimeiselle kierrokselle ja spotteri ilmoittaa, että meidän edessä on hidas auto. Se onkin todella hidas. Sitä saadaan jarrutuksessakin kiinni vaikka kuinka älyttömästi. Ja huppista keikkaa, kun meinaskin olla lähellä, en osannut aavistaa, että tossa kohtaa mä sen jo kuittaan. Mutta kärki on tässä kohtaa tullut maaliin ja me ollaan viimeisessä mutkassa ja siitä maaliviivan yli ja sijoitus 9. Ja tässä on meidän kilpailun tulokset. Oli kakkosplitti. Ykkösplitti olikin reilusti vielä kovemmalla strength of fieldillä yli 3000 ja tämä kakkosplitti tosiaan 1550. Meikäläisen iRatingi nousi 32, nyt 1627 ja tötöilyistä huolimatta safety ratingikin nytkähti pikkusen ylöspäin.
Kisanvoittaja A-lisenssillä 1907 iRatingillä Carlos Roman paras kierros 1.26.2, meikäläisen paras kierros 1.28.7, eli kiinni otettavaa on vielä tämmöisen kakkosplitinkin kärkeen vaikka kuinka perhanan paljon. Ja sanoisin, että se sama määrä, mitä mä olen nyt 4 viikossa Matsdojen kanssa saanut kärjen vauhtia kiinni, niin kun siirtyy GT4, niin se sama käppi pitää oppia taas uudestaan. Mutta siihen nähden, miten vähän sain harjoitusta GT4 ennen tätä kisaa, niin olen erittäin tyytyväinen lopputulokseen ja vauhtiin. Täällähän ei D-lisenssin kuljettajia mun edellä ollut yhtään kappaletta, mikä on kans ihan kiva sulkahattuun. En tiedä merkitseekö se kenellekään yhtään mitään, mutta omasta mielestä onkin kiva siinä mielessä, että kokeneempia on ollut edellä. Enkä mä näköjään ainoa ole, kenellä on rytissyt. Täällä on 10 ja 11 insidenttiä, on 3. ja 4. sijoituksen kuljettajilla. Eli kyllä siellä on muutkin rytkytellyt. Ja 6. paikalla puolalainen vielä 9 kappaletta insidenttejä. Pari päivää myöhemmin mä lähdin kokeilemaan sitä TCR-hommaa vielä uudestaan. Katsotaan tähän loppuun vielä ihan nopea kooste siitä. 3 auton superkliimaksi. Meikäläinen paalupaikalla. Ilmeisesti joku oli skipannut aikaajot. Ja sitten lähdetään surkeen huonolla reaktiolla liikkeelle. Tämä oli tosiaan lauantai-päivän kilpailu. Mä ajattelin, että kai TCRinkin sentään viikonloppuna löytyy kuljettajia. Ja löytyyhän sinne kolme kuskia sitten yhteensä viivalle. Aika surkuhupaisaa. Eli iRacingissa tämmöinen kilpailuhan ei virallinen ole. Ei lasketa lisenssi upgradeen, osallistumisminimiin eikä mihinkään muuhunkaan, mutta safety ratingiin vaikuttaa ilmeisesti siitä huolimatta. Metriäkään en ole toisia ihmisiä vastaan ajanut TCR:llä ennen tätä ja koin tämän mielekkääksi siitä, että vaikka siellä olisi nopeampia, niin pääsee niiltä ainakin sitten oppimaan sitä ajamista, kun pääsee peesiin. Toistaiseksi mennään niin kuin köyhän talon porsaat. Sieltä ranskalainen kuljettaja Philip sai paremman exitin tosta mun akilleen kantapään mutkasta ja pääsee rinnalle. Mä hänet mielelläni ohitse päästän, jotta pääsen oppimaan peesistä jotakin ajotekniikka-asioita. Mut valitettava totuus on se, että tällä kaverilla on iRatingi yli 2000 yksikköä korkeampi kuin meikäläisellä ja se katoaa maisemaan ennen kuin mä ehdin oppia yhtikäs mitään. Eli sekin sitten jäi saamatta sekin ilo irti tästä ajosta. Leveäksi mennään ja insidenttipistettä tulee, kun yrittää pysyä reilusti nopeamman kuljettajan kyytissä. Se mikä unohtui mainita, niin se ensimmäinen yritys, minkä mulla oli TCR:ään, oli fixed setup, eli kaikissa autoissa on samat perussäädöt ja alustaan ja mihinkään muuhunkaan ei saa kajota. Ja tämä lähtö on nyt sitten open setup, eli sen lisäksi, että tuolla kaverilla on hirvittävä määrä kokemusta iRacingista ja 2000 yksikköä korkeampi ratingi, niin sillä saattaa olla myöskin huomattavasti hierotumpi setuppi. Meikäläinen tämän kisan vapaisharjoituksissa summanmutikas väänsi vähän haritusta lisää keulaa ja perään, ettei puskisi niin paljon ja pistin taakse vähän jäykempää kallistuksen vakaajaa. Ja omasta mielestä se lähti niillä kääntymään paremmin, mutta kun tuon toisen kaverin ajoa katsoo, niin se menee niin kuin kiskoilla siinä, missä meikäläisellä on auto vähän irti koko ajan. Niin vaikea sanoa, kuinka iso osa siitä on setupia vai onko vaan taito- ja kokemusero. 3. kierros alkaa ja
eteen ja taaksepäin on hirvittävät erot molempiin. No taakse ei ole kuin pari sekuntia, ja kun on sinne nyt päivitty tieto 13 sekuntia taaksepäin. Ja tää ranskalainen oli tosiaan Kevin ja sitten meillä on britti Philip on tuolla mun takana. Niin ja koska tää meni taas yksin ajelemiseksi, niin hypätään hiukan eteenpäin. – 12 kierrosta ajettu. 20 minuutin kisa alkaa lähestyä loppuaan. Tilanne on vakiintunut siihen, että Ranskan mies on 40 sekuntia meikäläisestä karussa ja britti Philip on meikäläisestä vajaa 4 sekuntia peesissä. Mun eturenkaat alkaa olla ihan kypsät ja takana oleva on saavuttanut mua viimeiset kierrokset jatkuvasti. Tähän asti mä oon ajanut varmaa ajoa. Nyt on pitänyt alkaa jo vähän reuhaamaan, jottei menetettäisi tätä kakkossijaa, mutta kuten arvata saattaa, niin se kostautuu sitten tämmösinä toimenpiteinä, eli ihan sikana puskin pihalle enkä saanut autoa kääntymään. Olisi ollut edes käsijarru, niin olisi voinut saada pelastettua tilanteen, mutta ei ole. Ja sieltä kilpakumppanin valot alkaa lähestyä taustapeilistä. Sitten alkaa viimeinen kierros. Kisan kärki oli sen verran edellä, että vaikka kello meni nolliin, niin ehti aloittaa vielä yhden kierroksen lisää, joka ei ole minulle tässä kohtaa ollenkaan mieluisa asia, koska auto ei tottele enää ollenkaan. Pari sekuntia otti mun tötöilyn ansiosta kaveri mua kiinni ja alkaa olla jo tosi lähellä. Tässä kohtaa tämä koko kilpailun antikliimaksi alkaa käydä vähän mun hermoille, joka on tietysti semmoinen asia, mitä pitäisi kehittää, mutta tässä kohtaa mä katson pelkästään peiliin ja missaan 20 metrillä mun jarrupaikan, koska kuvittelin olevani tällä seuraavalla pitkällä suoralla enkä tolla välisuoralla, joten siinä menetettiin sitten se viimeinenkin kunnia, mitä tästä lähdöstä oli olevinaan saatavissa. Kilpakumppani pääsi sen verran reilusti eteen, että ei tässä mitään taistelua enää tule, vaikka kuin riehuisi. Eli pronssia tulee, mutta kun kilpailijoita on 3, niin se ei paljon lämmitä. Ticket flag, ticket flag. Great job, you did really well. Spotterin viimeisestä kommentista voi olla eri mieltä, mä ainakin olen. Ranskan Kevinille ei kyllä tässä kisassa ollut mitään voitettavaa. iRating melkein 3800 ja A-lisenssin kuljettaja isolla safety ratingillä. Ei varmaan saanut tästä kinkeristä yhtään mitään irti. Mä sain sen irti, että TCR-ajamista pitäisi harjoitella, jos näiden kanssa meinaa enemmän kilpaa ajaa. Pelkästään Honda-fanitus ei riitä siihen sentimenttiin kyllä, kun
ei kerran virallisia kilpailuita saada. Meikäläisen aika on niin kortilla, että ei viittis tuhlata tämmöisiä puolta tuntia, 3 varttia, mitä tämmöiseen kisaan menee sen takia, että saa sit yksinänsä ajella, eikä saa edes iRatingia eikä nousupisteitä lisenssiluokkaa. Kiitos kun lähdit mukaan simulaattoriseikkailuun ja katsoit videon loppuun saakka. Muista tilata kanava, muista myöskin mun pääkanava, jossa tehdään muun muassa takana olevan näköisiä kilpa-autoprojekteja. Nähdään ensi videoilla.